Koneessa on 2 eri käyttötapaa, manuaalinen ja synerginen. Manuaalisena langansyöttö ja jännite säädetään erikseen. Synergisellä käyttötavalla koneelle määritetään hitsattava perusaine, teräs, alumiini, ruostumaton teräs, metallitäytelanka tai kaariottalanka. Koneesta säädetään soveltuva suojakaasu. Teräkselle vaihtoehtoja ovat hiilidioksidi tai hiilidioksidiargon seoskaasu. Alumiinille ainoa vaihtoehto on argon, ruostumattomalle teräkselle argon ja hiilidioksidi. Kone siis ohjaa käyttäjää valitsemaan soveltuvan suojakaasun. Määritetään käytettävän langan paksuus, vaihteluväli 0,8–1,6 mm. Valitaan haluttu liipasimen toimintatapa, 4-tahti, 2-tahti tai pistehitsaustoiminta. Valitaan haluttu jäähdytystapa, neste- tai kaasujäähdytys. Työhön soveltuvat arvot voit tallentaa koneen muistiin. Halutut arvot tallennetaan painamalla tallennusnäppäintä, valitsemalla haluttu muistipaikka ja painamalla tallennan näppäintä uudestaan. Alemmalla näppäimellä saat tallennetut muistipaikat näkyviin. Valitset haluamasi muistipaikan ja paina näppäintä uudelleen. Nyt tallennetut arvot ovat käytössä. F:n-näppäimen takaa löytyy etukaasu, jälkikaasu, downslope eli loppuhidastus, ryömintäaloitus ja jälkipaloaika.